Tervetuloa Las Vegasiin! Tämä video on tehty yhteistyössä Verkkokauppa.comin kanssa ja tällä kertaa Vinkareen vempeleissä ollaan Las Vegasissa ja me mennään osallistumaan maailman yhteen merkittävimmistä elektroniikkamessuista, nimittäin CES-messuille, joka tulee sanasta Consumer Electronics Show. Nämä messut järjestetään vuosittain Las Vegasissa ja täältä löytyy yli 4000 teknologiayritystä sekä noin 180 000 messuvierailijaa, eli erittäin isot messut on kyseessä. Näillä messuilla usein julkaistaan jotain uusia tuotteita tai demotaan jotain makeita teknologiaprototyyppejä, jotka on suoraan kuin jostain Black Mirrorin jaksosta. Tuolta messulta löytyy todella futuristisia juttuja, löytyy silmillä ohjattavia puhelimia ja löytyy VR, on AR, on itsestään ajavia autoja, robotteja, hologrammeja, taitettavia näyttöjä ja siis oikeasti vaan mielikuvitus on rajana. Koko maailman innovatiivisimmat tuotteet on esillä tuolla CES-messuilla. Matka tänne Las Vegasiin oli aika pitkä, piti eka lentää New Yorkiin 9 tuntia, sitten siellä muutaman tunnin vaihto ja sitten vielä 6 tuntia tänne Las Vegasiin. Yhteensä matkassa kesti ehkä siitä, kun lähdin himasta ja saavuin tänne hotellille noin 24 tuntia, joten toi matka on todella pitkä ja aikaero Suomeen on noin 10 tuntia, joten silloin kun täällä on ilta, niin Suomessa on jo seuraavan päivän aamu ja mitä kaikkea. Mun lisäksi tänne matkalle lähti myöskin yksi Verkkokauppa.comin markkinointityyppi, joka pitää vähän huolta, että mä ihan eksit tuolla Las Vegasin kaupungissa. Pakko kyllä kertoa teille tuosta lentomatkasta Suomesta New Yorkiin, nimittäin mä pääsin kokemaan businessluokan ihanuuden. Voi että se oli mukava se lento. Mä en ole ikinä kokenut mitään vastaavaa lentokokemusta. Se penkki oli aivan mahtava, sitä pystyi säätämään tosi moneen eri asentoon. Sen sai ihan kokonaan makuasentoon, siitä löytyi hieronta. Ylipäätään siinä oli tosi paljon tilaa, löytyi oma pistoke, mistä sai virtaa. Ja vitsi, että sillä lennolla tarjottiin todella hyvää ruokaa, siis oli monta eri ateriaa. Löytyi semmonen pieni alkuruoka, pääruoka, jälkiruoka ja sit tarjoiltiin vielä semmonen kevyt ateria just ennen kuin laskeuduttiin. Se ruoka, mitä tarjoiltiin, oli kyllä tosi semmoista hienostunutta ja oli kyllä tosi hyvää. Yhtäkkiä meille tuotiin joku ihme rättikin, joka oli ihan täysin kuuma. Se oli lämmitetty, se metiin märkä rätti ja sillä sai sitten vaikka pyyhkiä naaman taikka kädet. No, oli aika virkistävää kyllä. Mä en tiedä, onko kukaan ikinä yrittänyt pelata pelejä siellä businessluokassa, mutta sekin oli oikein mahdollista, koska meitsillä oli peliläppäri mukana. Mä otin sieltä, kuulkaa, semmosen tarjottimen siihen eteen, mikä tuli sieltä penkin sisästä ja siihen vaan, kuulkaa, CS pyörimään. Siis ihan koska mä voin tehdä niin. Tuo matka kyllä meni erittäin jouhevasti, voisi sanoa, että aika meni kuin siivillä. Ai vitsi, täytyy lentokoneessa niinku siivet. Anteeksi. Mutta ennen kuin lähdetään CES-messuilla käymään, niin mä voisin näyttää tän mun hotellihuoneen. Tässä hotellissa on tosiaan semmonen hauska New York-teema. Tuolta alakerrasta löytyy kasinoja, ravintoloita ja muuta. Löytyy baareja myöskin ja jotain pieniä kauppoja. Mutta hauskinta on se, että nuo käytävät on lavastettu semmoseksi New Yorkin kaduiksi. Ja tää hotelli itsestäänkin näyttää ihan joltain New Yorkin pilven piirtäjiltä. Löytyy Empire State Buildingia ja Vapauden patsasta ja kaikkea muutakin New York liittyvää. Oikeastaan ihan jokaisen näitten hotellin alakerrasta löytyy noita kasinoita ja ne on ollut kyllä toinen toistaan aika prameita. Seuraavaksi pieni hotellihuoneen esittely. Tää on aina olennainen osa matkavideota. Täältä näyttää New York New York hotellin huone. Siitä löytyy tommonen king size bed. On kyllä erittäin mukava. Sitten täällä on tämmönen pieni olohuoneen nurkkaus. Löytyy televisio. Sitten täältä löytyy kaapit, jotka avatessa valaistuu, sinne voi laittaa vähän paitoja roikkumaan. Löytyy kassakaappia. Minibaaria täältä ei löytynyt, en mä sillä mitään tekisikään, mutta joskus on kyllä kiva laittaa jääkaappiin jotain asioita. Täältä on myöskin erittäin nätit maisemat tonne Las Vegasiin. Tuossa menee tämmönen vuoristorata myöskin. Tää mun huone on tosiaan 29. kerroksessa.
30 kerrosta tässä vissiin olikin. Mun mielestä ihan kiva tämmönen perushuone. Täältä löytyy mun tämmönen edittipiste. Mulle itse asiassa tätä matkaa varten toimitettiin tämmönen uusi peliläppäri. Tällä on todella jees editoida ja pelata pelejä. Mä oon tällä jo muutaman video itse asiassa editoinutkin tuolla toimistolla. Tää on tosiaan 17,3 tuuman pelikannettava. Tästä löytyy 120 Hz Full HD-paneeli sekä Intel i7-prosessori, GeForce GTX 1060 6 gigan muistilla, 16 gigaa myöskin RAMia ja 256 gigan SSD ja sitten vielä teran kova levy. Mä voin linkata tiedot tonne videon kuvaukseen, niin näette sitten sieltä paremmat speksit. Oma vanha peliläppäri on alkanutkin hieman tökkimään, joten tää on kyllä erittäin hyvä päivitys. Tästä tulee ehdottomasti mun lanikone tulevaisuudessa sekä toimistolle hyvä edittiläppäri. Siellä mä aion tällä editoida ja onkin itse asiassa pari videoa editoinut ja yllätyin miten hyvin 4K-matsku tuossa pyörii ja eipä nyt ollut oikeastaan mitään ongelmia. Positiivista, että tää toimii oikein hyvin myöskin editoinnissa. On kyllä myöskin uusimmat pelit toiminut tosi hyvin. Tässä mä oon myöskin ladannut kaikkea mun juttuja. Yhdysvaltoihin kun lähtee, niin kannattaa ottaa tämmönen matka-adapteri mukaan. Siitä löytyy myöskin mun uusi matkalaukku, joka on itse asiassa tämmönen Burton-merkkinen, aika jännä muotoinen, mutta tosi jees. Tästä löytyy tommoset skeittilaudan renkaat. Tuonkin sain tätä matkaa varten. Tosi magee. Täältä näyttää tän huoneiston vessa. Täältä löytyy myöskin kylpyamme, jonne aion todellakin pulahtaa jossain vaiheessa. Voisi ehkä hakea jotain kylpypommeja. En oo semmoista testannut ennen. Todella kiva huone. Mutta eiköhän lähdetä SES-messuille. Nyt on haettu liput tänne SES-messuille ja olo on kuin karkkikaupassa. Siis tää on aivan valtava tää messuhalli ja täällä on ihan törkeen paljon väkeä. Näitä eri osastoja löytyy täältä kyllä todella valtava määrä. Tulossa kyllä aivan huimat 4 päivää. Täällä on tosi vaikea niinku edes edetä mihinkään, kun löytää koko ajan jotain mielenkiintoista ja nähtävää. Kaikki haluaisi testata, mutta aika pitkät jonot löytyy noihin laitteisiin. Me ollaan vietetty täällä nyt 3 tuntia täällä SES-messuilla ja me ollaan vasta yksi tämmönen halli päästy läpi. Täältä on löytynyt tosi paljon virtuaalitodellisuuslaseja. Kaikki vähän eroo toisistaan, mutta tää on erittäin mielenkiintoinen tuote, nimittäin nämä on 8K-resoluutiolla. Erittäin kova kilpailija esimerkiksi HTC Vivelle. Noitten virtuaalitodellisuuslasien ongelma on just se, että ne vaatii tosi kovan resoluution molemmille silmille, ettei tuu huono olo, taikka ylipäätään se vaan lisää sitä virtuaalitodellisuuden toden tuntua. Voin kuvitella, että tuommoisen 8K-resoluution pyörittäminen vaatii kyllä tietokoneeltakin äärettömän paljon tehoa. Ne oli semmoiset Pimax-merkkiset ja noilla oli semmoinen Kickstarterikin, mä muistan kun se tuli ja ne haki $200,000 ja ne saikin yhtäkkiä 4,1 miljoonaa. Mut noi oli kuitenkin ensimmäiset semmoset niinku 8K-virtuaalitodellisuuslasit ja niissä oli kyllä superlaaja myöskin se katselukulma, mä tykkään siitä, koska usein kun mä oon testannut noita, se on kuitenkin aika semmonen putkinäkö. Tossa se oli kyllä pikkasen laajempi ja resoluutio oli myöskin erittäin vaikuttava. Lisätty todellisuus on ollut tosi iso osa tätä messua. Kaikki on omalla tavallaan jotenkin mielenkiintoisia tai innovatiivisia. Muutamia laitteita on tässä tullut testattua. Mä testasin muun muassa semmosia laseja, mitkä tunnisti sen ihmisen kasvot, joka mun edessä oli. Siihen tuli semmonen pieni kortti sen naaman viereen, että hei, tän tyypin nimi on muuten Will. Tää on tämmönen ja tämmönen tyyppi ja siinä oli jotain pelejäkin siinä laseissa. Ja siis yllättävän hyvin toimii tämmönen ihan pieni klipsi vaan tässä puhelimessa. Pystyy vähän tsekkailemaan VR-juttuja. Täällä on joku tämmönen merimaisema. Näistä aurinkolaseista kuuluu musiikkia. Do you even play, bro? Kunnon näppis pitää olla. Tää on niinku paras 3D tämmönen elämys, mitä mulla on ollut ikinä, koska nää ei oo niinku mitenkään häiritsevät ja toi näyttää niinku ihan mielettömän hyvältä toi kuva. Miten tää voi toimia näin hyvin? Mä oon ihan fiiliksissä tässä. Tuntuu, että toi tulee ihan ekstra pitkälle. Mulla on joku käärme tässä mun edessä.
Se vaan kattelee mua, mitä? Tuolta löytyi robotti, joka osasi pelata pingistä. Sitten löytyy robotti, joka osasi viikata sun pyykit. Vittu, mä tarviin tommosen mun himaan. Täällä oli myöskin tosi paljon kaikkia kauko-ohjattavia droneja. Noita drone-merkkejäkin oli aivan järjetön määrä. Sellaisia, mistä mä en ollut ikinä kuullutkaan. Löytyi pientä droneja, löytyi isoa droneja, helikopteria, siis ihan kaikkea, mitä sä voit kuvitella. Täällä sitä vasta tajuu, että kuinka isot markkinat ylipäätään koko maailma on. Kun täältä löytyy niin monta eri merkkiä, mistä ei ole ikinä edes kuullutkaan. Jos sä viettäisit jokaisella pisteellä edes 5 minuuttia, niin sä et todellakaan pystyisi käymään kaikkia näitä läpi, koska täällä on niin paljon eri pisteitä ja osastoja ja niin montaa erilaista härpätintä, ettei mitään järkeä. Apua! Mitä nää on? Okei, kuolemattomuus on todellista. Siellä on ihminen sisällä. Onko tää joku Netflix-sarjan promo vaan? Ei, mitä ihmettä. Tuolta löytyi myöskin tosi magia semmonen sähkömoottoripyörä. Se tyyppi, joka sen kanssa siinä oli, niin se demonstroi vähän miten se toimii. Se pystyi vähän sitä silleen tuuppimaan ja se ei kaatunut. Musta tuntui, että siinä oli joku semmonen vakautussysteemi, että se pysyy paremmin pystyssä. Mä oon joskus ollut Teslan kyydissä ja se lähti aivan älyttömän kovaa vauhtia, kun sillä pisti kaasun pohjaan, niin voin kuvitella vaan, että kuinka nopeasti tuommoinen sähkömoottoripyörä oikein lähtee. Se näytti ihan kuin se olisi jostain Tron-leffasta, joku tulevaisuuden moottoripyörä. Monet näistä jutuista onkin täällä semmosia prototyyppejä, mistä pystytään ehkä sitten jotenkin jalostamaan jotain oikeasti siistiä ja käytännöllistä. Sitä on vaan hullu ajatella, että mihin kaikki tämäkin teknologia, mitä täällä löytyy, mihin tää oikein tulevaisuudessa kehittyy. Semmosia aivan skifi-juttuja, mitä ei koskaan olisi uskonut, että pystytään toteuttamaan. Jokut näistä teknologiahärpäkkeistä täällä on ihan jotenkin tosi hölmöjä, mut silti niin siistejä. Ylipäätään on kyllä tosi fiiliksissä tästä päivästä. Onneksi tässä on vielä monta päivää aikaa seikkailla näitä mestoja läpi ja varmaan tullaan näkemään vieläkin hämmästyttävämpiä juttuja. Nyt jatketaan matkaa jonnekin muualle. On nämä kasinot ja hotellit kyllä ihan valtavia laitoksia. Ja nämä on silleen yhteydessä toisiinsa, että täällä pystyy vaan meneen kasinosta toiseen. Näitä 6 pisteitä on täällä ihan ympäriinsä ja löytyy semmosia pienempiä huoneita ja isompia halleja. Ollaan kyllä kävelty ihan valtavat määrät täällä ja nämä vähän koittaa niinku kilpailla siinä, että kella on magein kasino tai ne yrittää jotenkin erottua toisistaan silleen, että rakentaa jotain kunnon koristeita sinne pihalle. Löytyy Eiffelin tornia, löytyy hotelli, joka on New York, jonka sisällä on New Yorkin katuja. Näitten hotellien mittakaava on kyllä tosi vaikea edes kuvailla, koska nämä on ihan valtavia. Varmaan yksi maailman suurimmista hotelleista löytyy täältä. On myöskin todella tyylikkäitä ja osa näistä on toki aika erikoisiakin ja ehkä vähän hyvällä tavalla mauttomia. Tuo Vyn hotelli oli 187 metriä korkea ja siinä vieressä oli Encore hotelli ja sekin oli vielä korkeampi. Ja näitä on täällä niinku tosi paljon näitä kasinoita ja tai oikeastaan niinku jokaisen hotellin alakerrassa on noita kasinoita ja sieltä löytyy myöskin kaikkea kauppoja, löytyy ravintoloita, ne on ihan semmosia omia komplekseja on noi hotellit. Me saatiin kutsu tämmöseen Asusin sviittiin. Tää on kyllä tosi magee. Täältä löytyy paljon kaikkea pelikoneita, löytyy näyttöä, löytyy näppistä ja läppäreitä. Mut kaikista siistein juttu on ehdottomasti tuo 65-tuumainen pelinäyttö. Siitä löytyy 120 Hz paneeli ja sitten myöskin G-synkki. Tää on enimmäkseen suunniteltu PClle ja tällä oli kyllä erittäin hauska pelailla. Tätä pystyy yllättävän läheltä kyllä pelailemaan, kun tää on niin tarkka. Ylipäätään kun tuossa se G-synkki ja 120 Hz paneeli, niin ei tunnu yhtään pahalta tästä läheltäkään pelailla, mutta sanotaan, että tuommoinen parin metrin etäisyys olisi kyllä semmoinen optimaali pelailuun. Mä itse tykkään pelata tosi paljon konsoleilla, koska voi käyttää just nimenomaan televisioa ja pelata sitä isolta näytöltä, niin siinä vaiheessa kun tottuu tuommoiseen 120 Hz paneeliin, niin ei kyllä tekisi mieli mennä semmoiseen vanhaan
ja noi telkkarit, niin ne ei oikeesti toista niin hyvin sitä pelikuvaa. Tuo toimi kyllä tosi smoothisti ja oli kyllä erittäin hauska kokemus päästä tuolla pelaamaan. Tuo paneeli on myöskin erittäin kirkas. HDR 1000 nitsiä. Tää on kyllä ihan taikuutta. Täältä löytyy tämmönen lisävaruste, joka poistaa ton mustan reunan kahden näytön välistä. Tää vaan niinku laitetaan tähän kiinni ja asetellaan oikealle kohdalle, niin siitä vaan häviää ne mustat reunat. Tää on tosi smoothin näköinen tämmöisessä kolmen näytön setupissa. Se jotenkin taittaa tuota valoa tuolta reunoista. Yllättävän kätevä. Bellagio hotelli, niin tää hotelli on kuuluisa juuri siitä, että tässä edessä on aina suihkulähde show. Tälle sessin aikaan täällä oli ihan oma twisti tuolle showlle, nimittäin tuolla ilmassa lensi satoja droneja, joiden valot välkky todella makeesti ja ne muodosti tonne taivaalle kaikennäköisiä kuvioita. Oli kyllä tosi makeesti saatu nuo dronet tekemään temppuja tonne taivaalle. Mulla on tullut täällä reissussa aivan törkeen paljon matskua. Tää on ihan mielettömän siisti kaupunki. Joten ehkä parempi jakaa tää koko homma kahteen eri osaan. Seuraava osa on tulossa heti lähiaikoina, joten muistakaa katsoa myös se, koska paljon hienoa matskua on luvassa. Eikä tässä muuta. See you! Morjens!